Täytyy kyllä sanoa, että nämä on niin kuin tälle, näille reiteille kyllä se suola, että on näitä vähän. Wow. Tuossa on pari hyvää mutkaa. Vittu, joku kärpänen suu. Oh, vittu, suoraan tuonne kurkkuun asti. On pakko nielasta. Välillä hiukan pirkanurho. Sekoisi, jos olisi jatkuvasti vaan tämmöstä. Matulassa. Ja jees. Nyt mennään edelleen kamerasta. Tässä varmaan on segmentti. Varmaan. Se on alkanut kyllä jo. Se on varmaan tullut tuolta. Niin. Ehkä. Juu. Eikä nyt oo semmoista olotilaa reisistä, on pakko. Jämillä oli semmoinen olotila, että olisi voinut vetää tässä ylös, mutta ei nyt sitten. Eikö tää 8-4 ylös? Joo. Tähän mennessä on aika joku. Varmaan 50. Moro moro. Moro. Se on kyllä niin komea pätkä se reunalla, että maisemat on ihan joo, ei niinku paha lainkaan. Tällaista se niinku neulaspolu pitäis. Kuvailuhetki. Näkee kyllä aika hyvin tonne oikealle päin kyllä. Matulasta Ulvaan harjulle siirtymää. Aikaa 2 minuuttia. Ei paljon ohitella tässä. Tää on semmonen pätkä isoja, että tässä ei niinku ohitella, että jos ei toinen halua päästä ohi. Kyllä. Viimeisen asti pitää niinku letkaa perässä, että ikinä en oo hävinnyt tässä kellekään. Edeltä vaan on ollut. Tää on mutkia. Semmoinen ainakin tarkkaan katsoa ajoja, banaanitauko pidettyä, jatketaan.
Tommonen kivi. Tommosia. Tuleeko vauhtipaanaa? Niin kuin lentokenttä olisi rakennettu tänne. Vaan tuolla niin. Hanat iski. Mä väitän kyllä, että mä soitan Marjolle suru-uutiset tuolla niin. Eksyy reitistä. Vähän se. Vähän päälle 30 kilsaa matkaa vedettyyn, eli pikkusen päälle 10 on jämille tästä.